Jees, eli siitä Move-gizmosta. Painanko mä sitä rekki? Paina. Eli Move-gizmo. Teillä on nyt enimmäkseen ollut vielä tällä hetkellä yksi subtool, eli teillä on yksi klöntti vaan tää subtool-valikossa, mutta välillä teillä on, tai siis on jo jollain useampiakin. Esimerkiksi teillä saattaa olla siellä se, se referenssikivi tai vastaava, tai teillä on jo, te olette tehneet jo hiuksia ja sen sellaista. Niin tosiaan siellä subtool-valikossa näkyy ne kaikki teidän subtoolit, ja te voitte hyppiä suoraan alttia klikkaamalla niin siellä subtoolista toiseen. Eli ei tämä ole pakko mennä tänne listaan. Se näkyy aina tälleen pikkasen vaaleampana se kyseinen subtooli kuin nämä muut. No niin, eli ja tosiaan normaalitilassa te olette täällä edit-muodossa, ja jos vahingossa poistutte sieltä, niin elämä on hankalaa, koska sitten rupeatte raahailemaan tätä toolia tänne, niin varokaa, ettette poistu edit-muodosta. Ja te huomaatte tämän edit-muodossa olemisen, että onko teillä nämä kehät täällä, tai tämmöinen kehys tässä. Niin silloin te tiedätte, että olette edit-muodossa. Eli tämä on semmoinen ZBrush, semmoinen niin kuin juttu, että teidän pitää niin kuin koko ajan vähän niin kuin olla vaan painamatta tuota teetä tuolta. Niin. Mutta muistatte, että joudutte ongelmiin. Ja yleensä te joudutte sieltä ongelmiin, te yritätte painaa B, T, D tai jotain muuta brushia vaihtaa, niin te painatte vahingossa pelkkää T tai ilman, että teillä on se brush-valikko auki, niin silloin se hyppää pois sieltä edit-muodosta. Se on se syy. No sitten tosiaan normaalitilanteessa te olette tässä draw-muodossa, eli silloin te pystytte tätä skulptausta tekemään, mutta välillä te haluatte tehdä jotain muutakin kuin draw, eli haluatte liikuttaa jotain osa. Sanotaan, että mulla on tuolla toi kohtalaisen kokoinen hiusneula, niin jos mä haluan sitä liikuttaa, niin mä en tietenkään, jos mä haluan, että se liikkuu täällä, niin mä en halua tietenkään tälleen move-työkalun liikuttaa sitä niin kuin tällä tavalla, vaan mä haluan liikuttaa sitä koko muoto. Ja siihen mä tarvin sitä liikuttamisgismoa, joka löytyy täältä, eli se tulee tuplaveesta. Ja se aukeaa tänne, ja me tätä kurkattiin jo pikkusen, mutta katsotaan vielä sen ominaisuudet nopeasti uusiksi. Eli se tosiaan on yleensä sen modelin keskellä. Nyt se sattuu olemaan täällä, eli se saattaa olla jossain muuallakin kuin siellä keskellä. Ja sen ominaisuudethan oli nämä, että nuolista se liikkuu, eli vihreä, punainen, sininen suunta. Sitten se skaalaantuu vihreästä, punaisesta ja sinisestä laatikosta. Ja yleensä te haluatte skaalata sitä kaikkiin suuntiin, niin silloin se skaala, tai usein, niin se skaalataan tuosta keltaisesta. Ja sitten, jos te haluatte vain, siis jos te haluatte muihin kuin punaiseen suuntaan, oottakaapas hetki, kun mä keksin. En keksikään sitä näppäin komentoa, unohdetaan se. Eli tosiaan noin on noin skaalaukset. Sitten pyörittäminen tapahtuu näiden akseleiden mukaan, eli punainen, sininen ja vihreä akseli. Helppo. Ja shift-pohjassa se menee aina viisi astetta kerrallaan. Eli kääntäkää aina shift-pohjassa, koska jos te ette käännä, niin se menee desimaalilukeet, ettei ikinä voi saada sitä enää suoraan. Eli aina shift-pohjassa, kun käännätte. Sitten tämä kääntäminen kameran ja liikuttaminen kameran suuntaan. Eli kameran suunnassa me pystytään myöskin kääntämään ja liikuttamaan. Ja liikuttaminen onnistuu täältä näistä ulkoreunan kolmioista. Niin se liikkuu kameran suunnassa. Eli jos me käännän kameran näin, niin sitten se liikkuu näistä tuohon suuntaan, ja nyt se liikkuu tuohon suuntaan. Eli kameran mukaan liikutaan tuolta. Ja sitten on kameran mukaan pyöritys, ja se tapahtuu tästä valkoisesta pyörylästä. Ja sitä en tietenkään suosittele, koska jos te taas pyöritätte sitä jossain muussa kuin näiden oikeiden akseleiden mukaan, niin te ette voi ikinä saada sitä enää takaisin suoraan. Eli mä oon nyt move-työkalua käytän tuossa, eli sitten, eli tätä kannattaa varoa siis valkoisen kautta pyörittämistä.
Te voitte, silloin kun te katsotte tätä suoraan jostain suunnasta, eli kun olette painaneet shiftiä, niin silloin te voitte tietysti ottaa tästä kiinni. Paitsi jos teillä on, niin kuin normaalisti teillä on tämä perspektiivi tässä näkyvissä, niin silloin taas se toimii vähän eri tavalla. Eli välttäkää tätä valkoista rinkula pyörittämisen. Käyttäkää vaan sitä tarvittaessa, tai siis jos oikeasti haluatte valkoisen mukaan pyörittää. Tai kun olette varma, että te katsotte sitä suoraan edestäpäin, niin silloin voitte kääntää sitä näin. Eli noin toi liikkuu. No sitten tässä on vielä lisää juttuja tässä, mitä voi tarvita käyttää. Ensinnäkin tämän Move Gizmon liikuttaminen, että me halutaankin tämä pyörittämisakseli tai liikuttamisakseli tai mikä tahansa eri paikka. Niin se onnistuu niin, että me otetaan toi lukko pois tuolta. Eli avataan lukko. Niin silloin se liikkuu tämä gizmo. Ja se myös, mitenköhän ihmiset saa sen. Se myös saattaa hyppiä, jos te klikkailette tänne, niin tyhjän tilaan, niin saattaa hyppiä toi osa. Move Gizmo. Mutta jos te haluatte liikuttaa sitä, niin lukko auki ja sitten se liikkuu. Ja sitten taas, jos te haluatte käyttää sitä, niin sit lukko kiinni tietenkin. Koska jos lukko on auki, niin se vaan se gizmo liikkuu. Näin. Ja sitten, kun lukko on auki ja sulla on tää täällä ja haluatte tän, niin voitte siirtää tämän gizmon keskelle klikkaamalla tuota kotinappulaa, niin se liikkuu tuonne keskelle. Ja sitten siinä on myöskin pyöräytys, eli jos te klikkaatte tuosta, niin se pyörähtää takaisin ylös, tälleen oikein. Eli jos te vahingossa käännätte tämän hassuun asentoon tämän teidän jutun, niin te voitte klikata tuosta Reset Mesh Orientation, niin sitten se palaa takaisin siihen alkuperäiseen. Ja sitten, eli tämä on koko, koti on koko paikan axis, ja sitten tässä on vielä tämän keskikohta, tämän meshin keskikohta, niin on toi home-nappula. Tai tuommoinen paikkanappula. No, eli niin, tälleen mä pystyn tätä muokkaamaan. Ja näyttää, että tämä on pari astetta sivussa. Katsotaanpa. Näyttää, että se on ehkä asteen vinossa. Ehkä se ei ollutkaan. Se oli vaan pikkasen sivussa. No. Eli tolleen pystytään tätä Move Gizmoa käyttämään. Ja tosiaan yleensä te haluatte sitä just skaalata tai vastaavaa, niin tätä tässä, niin se onnistuu tuolla. Sitten tässä Move Gizmossa on vielä tämmöinen järjetön valikko, mikä voidaan katsoa myöhemmin, joka on tämmöinen ratasnappula, niin katsotaan tämä toisessa pätkää sitten, että miten me voidaan muokata tätä muotoa. Mutta tämä on tämän perusteet tämän Move Gizmon. Sitä tarvii aika usein aika alkuvaiheessakin, niin voidaan käyttää tätä. Ja tosiaan sitä voidaan käyttää myöskin siinä, että jos me vaikka siinä kiveä tehdessä maalaatte jonkun alueen, posket maalataan, maskilla siis, maskasin posket, vaihan toisinpäin tämän, eli vaan posket ovat ei maskattuja, niin mä voin Move-työkalulla siirtää ne posket tonne. Noin. Eli tämä voi olla ihan hyödyllinen, ehkä tämän näiden poskien tapauksissa, mutta jonkun toisen asian tapauksessa. Tai sitten mä voin mennä täältä, katsotaanpas vielä, noin. Maskataan vaikka päälakea vähän tästä silmiin asti. Sitten blurrataan vähän sitä valintaa. Se on vähän hidas nyt se blurri, kun tässä on niin hirveästi noita pisteitä. Käännetään toisinpäin. Ja sitten Move Gizmolla skaalataan tätä ylöspäin. Niin sitten se skaalaantuu se yläosa, mutta koska se alaosa oli maskattu, niin se ei skaalaa. Mutta tämä voi siis olla oikeasti ihan kätevä tapa, siis jos pitää venyttää jotain kättä tai vastaavaa, niin sitten voidaan siitä siirtää. Eli voidaan skaalata. Ja sitten me voidaan myöskin tietenkin avaan lukon, siirrän tämän fiksuun paikkaan tämän gizmon ja käännän tätä, niin sitten se tietenkin se pää maskaamaton alue myöskin kääntyy.
Eli tälleen mä voisin vaikka niin kuin olkavarren tai jonkun sellaisen siirtää eri paikkaan. Noin. Eli se move gizmo on aika hyvä erilaisiin. Nostetaan noin kulmakarvatkin tonne. Tuli. Mikä se on? Elmeri vai mikä sen nimi on tosta? Looney Tunesista. Noin. Mutta toi move gizmo, hyödyllinen kapistus.